Cinderella Comfort toimitetaan 40 kilogramman pahvipakkauksessa. Se sisältää polttokäymälän, poisto- ja tuloilmaputket, T-kappaleen, hormisuojan, sääsuojan, käymäläsäkit sekä käyttö- ja asennusohjeet. Valitse käytännöllinen ja toimiva sijoituspaikka käymälälle. Mittaa ja laske käymälän keskikohta ja merkitse kynällä sen paikka seinään. Mittaa 41,5 cm ylöspäin lattiapinnasta. Tämä on poistoilmaputken keskikohta. Mittaa 15,5 cm ylöspäin lattiapinnasta löytääksesi tuloilmaputken keskikohdan. Poraa seinään reikä ja varmista, että se tulee täysin suoraan. Käytä reikäsahaa tehdäksesi aukko sisäseinään ja tarkista eristys sähkökaapeleiden ja vesiputkien varalta ennen kuin poraat aukkoa ulkoseinään. Poista eristysmateriaali. Työnnä molemmat putket seinän läpi. Kun olet määrittänyt tuloilmaputken oikean pituuden, leikkaa ylimääräinen pois ulkoseinän puolelta. Käymälä tulee asentaa nyt. Työnnä poistoilmaputki 3,5 cm käymälän sisään ja tuloilmaputki 4 cm. Asenna sääsuoja ulkoseinään. Mittaa ulkoseinän ulkopinnan ja räystään välinen etäisyys ja merkkaa kyseinen etäisyys putkeen. Esimerkissä tämä mitta on 30 cm. Vähennä mitasta 5 cm ja merkkaa kohta seinästä ulos tulevaan putkeen. Poista kappale sahaamalla siten, että T-kappaleen sisäreunan ja seinäpinnan välinen etäisyys on sama kuin seinäpinnan ja räystään välinen etäisyys. Liukasta putki nestemäisellä saippualla ja yhdistä T-kappale. Varmista, että mitta pitää edelleen paikkansa. Tässä vaiheessa tarvitaan ilmanvaihdon asennussarja. Se pitää sisällään 4 metrin mittaista putkea, halkaisijaltaan 110 mm ja 3 seinäkiinnikettä poistoilmaputkelle. Poistoilmaputken tulisi ulottua vähintään 60 cm räystäsreunan yläpuolelle. Mittaa ja varmista oikea pituus ennen kuin sahat ylimääräisen osan pois. Laita hormisuoja paikalleen ja sovita putki T-kappaleeseen. Varmista, että putki tulee pystysuoraan. Kiinnitä putki ilmanvaihdon asennussarjan seinäkiinnikkeillä. Seinäkiinnikkeet tulee katkaista oikeaan mittaan rautasahalla. Olet lähes valmis, mutta kuljetushihna pitää ensin poistaa. Avaa etuluukku ja katkaise hihna pihdeillä. Kytke pistoke pistorasiaan ja tarkista, syttyykö vihreä valo ohjauspaneeliin. Cinderellasi on valmis käyttöön. Cinderella, kun luonto kutsuu.